Etyhi. Ei mitään peil. Aalle tuli. No niin tuli neki. Tässä siis. Sen kamera näki mut. 48 breach. Voihan kitkare. Mene väliin. Ai saatana. Okei, olo. Kaksi alla. Yksi on CT. Vittu tää Keijo on. Kuulehan vittu kuva, se on breach, se on breach. Varmaan ylhäällä. Ei, Keijo on tuolla alla. Okei, missä breach? Se on low, se on low. Vittu mä missasin. Mä kuulin vaan metallin jalat jostain. That viper is so hateful. How could she even think straight? Jalat. Heitti päähän 87, ai saatana. Placing swarm grenade. Mä en kyllä osaa puolustaa tällä vaiheella. Mä en osaa pelaa tätä koko peliä. Viimeksi heille voitettiin tässä, kun voitettiin 5 grandia putkeen. Cypher. Venseen reikää. Sniper täkätty. Mistä se kertoo tässä? Ai vittu breachi oot perse. Tää seisys siellä. Tää täällä joo. Spike planted. Aha, vittu. Aha, joo. Täällä on kaksi silti, siellä on vielä yksi. Ah. One dead. Finished. Kiitos. Aha, ropeilla yksi. Last player standing. 50. Tuu hakee. Good attempt. Ai saatan. Ne tuli kaikki. Se sit tuli hakee. Olemme. I know what must be done. Nyt sitten on pakko tulla B:lle, kun on nyt hyökkä koko ajan tonne A:lle. On niin helppoa niille tänne A:lle, niin he jatkaa tänne. Älä ehkä pussaa sitä ihan alkuun. Nytkin mä olin varovainen ja sit siitä huolehdin. Musta toi Neon ties missä tasan tarkkaan, missä kohtaa mä seisoin. Mutta ei voi nyt mitenkään nähdä. Ruusu, jos nyt toistinen kuolee, niin tulet sinne midiin. Au! Kyllä tänne joku silti ampu. Yksi arkadessa. Vai kolme täällä? Kolme longilla. Voi perseen reikä. Mitä se teki? Näit sä ton? Ei mitään haju mitä se oli tekemäs tos. Vittu, se vaan pyllisti sulle. Jep. Se tuli pyllisti. Breachi täkätty. Sanoiko jos ne on rappusilla? Enemy spotted B. Spike down B. Joo. One enemy remaining. Hyvä. We have come back from worse. Let's go! Let's go! Nyt ne ei päässyt tonne B:lle, niin mä veikkaan, että ne koittaa tätä uudestaan. Niin mä voin nostaa jollekin. Räpit tänne. Mulla ties, mä halutaan pushaa johonkin. Mä tässä sitä itekin. Lämä sitten! Take out Cypher's tools. Take out Cypher's tools.
find out. Joo, Bea on nimittäin tyhjä. Alla tuhisee. Tuhisee. Sanoit tuhnu. Yks dropis. Joo, tää oi vittu, sieltä tuli kolme tyyppiä. Nice. Jos kurkkaa mua. Ai, et sä pysty. Planttaa. Off your feet! Viper 105. Spike planted. Enemy removed. Last player standing. One enemy remaining. Nice. Mistä se ampui sua? Se oli joku tommonen ihan ihme. Oliks täällä mitään aseita? Joku. Ei vissiin. Mitä meidän rahaa tilanne? Pitäisikö mun ressaa joku? My power does not end. Ask for aid and you shall receive. Mulla on haustaa nyt itselleni kivaa se. Joku oli ostanut mulle. Anta mulle se. Thank you. Alarm bot out. Keep them back. Taas. Mä tietää, että B-site on olemassa kuitenkin. Propilla. Mua kun vittu Viper oli mun edessä. Pusha, pusha, pusha. Jos haitilla on pusha, kontent. Pusha. Siellä on vielä yksi. Miten tekee kontent loppuun? Mä seisoin Cypherin takaa, sit se osui silti muuhun. Saatana, mitä kusetusta. Nyt on kyllä vähän rahat vähän lombussa. Placing swarm grenade. Placing alarm bomb. Miksi ne voi tulla tänne välillä. Turret out. Nyt ne tulee. Joo, joo, tämä on. No. 101 Neo, 101 Cypher. Poison's off. Take this. Watch out. Muutenkaan meettä sen. Last player standing. Hei, mä oon tappanut yhden. Vahtiks ne menee? Kato ääni. Hupsista. Just swapping in their suits themselves. Okay, my arms are good. We can go. Placing swarm grenade. Ne kyllä tuli tänne päälle. Niillä alkaas ihan vitusti rahaa nyt. Kroisukset. Yksi kuten haluaa.
I know exactly where you are. Sandwichissa. Ai vittu, towerin. Towerissa jo. Joo, towerissa. Mut ammuttiin towerista. Tulee alle. Kaikki on. One down. Spike planted. Can't use that yet. They're calling my bot. Last player standing. Sillä oli semmonen. Otan vaan lue. Ne on midis. Okei, joo. Tai bridge. Jompi kumpi metallijalkanen. You can trust my bots. They only malfunctioned that one time. And honestly, she won't miss that finger. Mä luokan vetoon nyt, kun mä menen tänne aalle, niin tulee sinne. Hit them back. Ihan mitä ei tarvitse vähän se. Ei tällä se jonkun ihan ihme. Ihme ostoksen. Joo. Enemy spotted B. Ai saada. Täällä aukos ovi. Towerissa on sit Viper nyt. Älä nyt loppu pois. Tappaa sain. Täällä on Breachi. Okei, täällä on Cypher ja Viperi. Olin liian hidas. Yks on dropilla. Spike down A. Ai vittu. Spike A. Pommi on dropilla. Nice. Semmoset pingit. Last player standing. Fuck. I'll choke their sight. Du-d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 u-
Bridge laitto B:lle stunnit. Viperi, sä voit mennä B:lle itse asiassa. Mä voin pistää ultin kuitenkin täällä, mä voin hidastaa niitä. Mä olisin kuullut joka tapauksessa, niin päästään auriin. Spike planted. Jos mä otan riiteikkaan. Mä sitä on nyt, me niinku annetaan tätä riittipuoli kanssa. Siellä on paskaamaa se Viperi sieltä. Kummalle menis, perkele? Ei sulkee dropi. Kulti, jos me halutaan luoda vaikka stäkkä toinen saitti ja sitten yrittää riteikkaa toinen kulti. Vähän soi sitä ruusilalla yksin, siellä on ihan vittu vaikealla yksin. Okay.
planted. Last player standing. Jääköstä. Mitä 10 tappoa? Even with numbers, anything can still happen. Remember that. Trusu nyt tuot tänne B:lle, saat mukaan. Mä olen asia A. Sä menet tänne toweriin. Mä voin vaikka sulkea tähän puolen. Sitäkin mä voin katsoa tonne B-mainiin. As one! Turret out! Oho. Se meni vähän huonoa kohtaa. Cypher on täällä. Oho, vittu. Hoi! I'm pissed! Aha. Spike, spike down A. Good. Vittuo! Miks mä olen näin hidas? Spike planted. Oh my god, kuoli silti. Last round before the switch. Last round to use our creds and abilities. Got my firepower. Mitä uutta tommonen choke? Tai tulta vaikka tuon B-main choke. Sä uutta, että tää sille menee vaan toweriin. Tätä 20 cypher. Hyvä ruusu. Ei sun tarvitse pushaa, sun ei ikinä tarvitse pushaa. Näet vaan siihen, missä äsken oli tyyli. Yksi dropil. One enemy remaining. Spike down A. Enemy A. Ai, hyvä. I did something. Switching sides. You're not getting the message. Give it to me, I'll rough them up. Katsokaa tätä. Mitä sä teit? Oho. Reloading. Kertaan meidän tämän hetken tilanteen. Gotta go! Jos ollaan hoodie pois päällä. Tossa. Coming through! Spike down. Spike down B. Nice. Dusted. Last player standing. Mä tein se molemmat täällä. Joo, no se Keijo oli vasemmalla. Mä en tiedä, missä toi toi. One enemy remaining. Ah, siellä on. Löytyy. Time to stock back up. Grab that
Let's go. What? Take this. Myrkytetty pallero. Ja mulle kävi tolleen samalla viime kerralla. Takana. Worthless. Remove. Toinen vielä takaa. Missä helvetissä se on se? Last player standing. Tun häkki. Mulla on ulti. Me loppuu vaan. Nyt mä päästään sisään johonkin. Mennäänkö alle, kun ne jokkaa sen? Mennäänkö kaikki alle, mut tuot takaa? Et laita sitä seinää, kun me hypätään sieltä alas, kiitos. Hyvä, et sinä ottaa paljon. Mä oon kuollut sen niin monta kertaa. Sitten. Ah, me näette päästä siinä. You fought well. Tää 17. Aina kaa perseilee. Placing alarm bomb. Killed my bot. Placing swarm grenade out. Mainista tulee. Nice try. One enemy remaining. Robelta tulee. Get ready. I go fast. Käsimme. Hyvää työtä. Mahtavan mainiota. Hyvin meni. Mitä teemme nytten? Varmaan hävitä. Mä hävitä. Most likely. Kill them. Trevor! Voi katsoa selkää. This way. Ah. Reloading. Mä olen ne myrkyt pois. Neoni tulee takaa. Breach tulee takaa. Breach tulee takaa. Neoni tulee takaa. Mä sanoin kaksi kertaa. Tulee takaa, mutta... Mä yritin ampua sitä. Ja niin ammuinkin, mutta se ei ollut tarpeeksi. Opponent killed. Saitilla yksi. Oh my god. Last player standing. Taurista. One enemy remaining. Your duty is not last player standing. That sucked. Melkein. Justin Bieber. Match point. Hi. Fight's not over, you know. Tää on kyllä kovaa pyytä. Together. Here we go. Se voi olla vasemmalla. Nois, hyvä. For you. Yks CTS. Viperi tulee sieltä. Clearing out!
Pitkistit meidän kuolemaa. Ja häviö. Me joudutaan kärsii vielä yksi rundi tätä. Mahtavaa kärsimystä. Kertaa menee jo uuteen. Ei kun. Vaippauuri. Vaipatetaan. Taks vaippa tähän ja vaan pysyy tässä paikallaan. Tulee hyvät pingit. Tässä siis hyvä. Ei katso selkeä. Mä jätän mun botii siihen. Watch out! Tuoli menee nyt. Oi! I'm pissed! Jaha. Don't get in my way. Aha. Sä et siellä naruu, niin nyt tiedät, että sä otat. Sä saa yhtään. Malta! Reloading! Healing! I got spike. Off your feet. Ai perkele. Flash out. Enemy spotted. Spike down B. One enemy remaining. Älä puske, älä puske. Mennä selkeä. I have the spike. Ei vittu, se tietää, okei. Okay. Vittu, se pisti kameraa ja pingas. Once more into battle. I'm not tired. Are you? I need a drop. Mulla on ulti. Mä mennä tonne B:n alle ja sit voi kuuluttaa tuon B:n. Tässä. Ja mä tää, et ne tuhlaa ne utilitit sekä tos. Niinku 30 sekkaa. Mä laitan tän niin, et ne tietää. Alla on ikkuullu niin steppei. A spike down. Spike down, attacker spawn. Kuolee jostain. Heikkiä. Joo, mä näen ne. Toinen vielä, breach vielä, breach vielä. Last player standing. Cheat. Pitäis olla tyhjä. Viper 104. Tuolla itse sinne. Tai se pomppi. One enemy remaining. Ai vittu! Ante. Olisko su? Mä en jaksa tätä enää. Defenders win. Oli aika hyvä peli. Tää sit loppupeleissä ihan ok, mä tapoin pari. Tää oli hyvä peli.